Seppo, kun tää on Hyvä. vaan tämmönen. Joo, joo. Ilman kanssa. Vaikka on ennusteet sanonut mitä hyvänsä. Meidän elämä on pelkkää auringonpaistetta. Niin, te olette niin aurinkoisia ihmisiä. Vaihtuuko tässä järjestys jotenkin? Ei. Ei mene. Ja mä oon ollut Heidi Elkin. Oikein hyvää. Hyvä, että jatkoit sillä laukassa. Niin kuin me puhuttiin. Taas jalkojen välissä. Oikein. Seuraava. Hei. On nähty. On. No mutta siis verrattuna siihen eiliseen. Jos eilen oli 12 parmaa kimpussa, niin nyt mä oon nähnyt ehkä yhden. Se oli vaan 2. Ihan hirveä. Joo. Ja sit kun se on suora ja on siellä lähellä sitä alashyppyä, niin sit joustavat kädet. Upsista. Niin, tai ei ollut ainakaan suora. Joo, no sitten vaan uudestaan. Pääsee sen melkein astumalla siitä alas. Yes. Hyvä. Ja muistat sen sinisen sitten vielä sieltä perään. Just. Hyvä, oikea laukka, hyvä. Jatka. Nyt hyödynnät tän. Oikein hyvää. Jee. Hyvä. Sitten kouluaita, laavu. Kauhean niin kuin monikäyttöiset kouluaidat menee maastoesteistäkin. Niin, yleensä. Hyvä. Ihan oikeaan aikaan se maistutus. Hyvä. Jee! Sypyt hänellä kyllä. Yes. Hyvä, Anniina. Joo. Ja sä voit tulla sen. Oi, hieno. Takaa. He on mervikoiravahteena siellä. Okei. Niin sanotusti duunissa. Ja Marika voi ihan hyvin vähän Leikkikää koiran kanssa. sillä. Sinne vaan. Yes. Yes. Hyvin. Jatka. Sä oot nyt Annina jo vähän kyllä. Yes. Yeah, no Hyvä. niin, siihen on kyllä hyvä lopettaa. Nyt oli sujuvaa. Jee!